räppään aina epäbiittiin. Siitä huolimatta kuuluu Suomen rappeliittiin. Mutta onneksi on ryhmä aina takanain, koska ilman ryhmää olisin mä kotipoika vain. Ei auta meihin edes ennakoiva eutanasia, ei kiedä meitä edes. Etanoli kooma, räppäys on mun ja ryhmän asia. Meitä vaivaa rap-syndrooma. On meininki kova, kun ryhmä on koolla. Olemme häiriköitä isolla holla, silloin taattava on, kun leka on lämmin. Kyse on vaan siitä, kuka takoo minkä lämmin. Ryhmän kanssa puhallamme aina yhteen hiileen, niinpä teemme yleensä vaikutuksen piileen. Bändäreihinkin viileästi suhtaudumme ja sitä myöhemmin yöllä kadumme. Kuule kotipoika, sä et tiedä missä mennään. Yksi perinteessä kyllä kovat eskenellä, mutta mies ilman ryhmä on kuin lammas ilman loma. Meidän kotipoika